Terve, täällä Unkasen peittoja, että sen symimät osalta Lemmy Grillmeisterin kuolemasta, eli motorihan laulajapäsisti ja keulakuvan kuolemasta. Tosi kauhean tosi juttu, että 26. päivä oli saanut semmoinen joulukuuta 2015, että sen on syöpä. Ja sitten nyt se oli jo kuollut sitten jo. Entä joulua, että on 70, niin kauhea juttu kyllä. Että kaikille niin kuin läheisille ja faneille ja kaikille niin kuin osanottoneille, ikävä juttu, ei muuta voi sanoa. Että mulla on tämmöinen henkilökohtainen tämmönen kokemus Motorhead-bändistä, minkä halusin kertoa, kun Motorheadin äänesti tolleen kilpailun, että musiikkivideon kilpailun, Thunder Lighting, fanimusiikkivideon kilpailun, että ihmisten ympäri maailmaa lähettää videomateriaalia, mitä on siihen musiikkivideon, mä pääsin niihin traileriin. Mä voin laittaa linkin tuon videon kuvaukseen, että sä ette käy katsomassa, mä oon niiden trailerissa vieläkin tuossa. En lopullisessa musiikkivideossa en ole, mutta trailerissa on, kun mä minä hakkaamassa säkkiä. Se on kyllä suuri kunnia ja muuta päätä tästä pienimuotoista yhteistyötä Motorheadin kanssa. Ja päästä niiden musiikkivideon trailerin, se on kyllä mahtava juttu, että muuta en voi sanoa, että kiitos kyllä kaikille ja kiitos Lemmille ja kiitos kaikille tosissaan vielä näin jälkikäteen, että uskomaton juttu kyllä, että syvimmät osaatte muuta, että tämä on oikein hiljaiseksi, ei muuta voi kyllä sanoa, että